Moikka! Tervetuloa uuden Crips-jakson pariin. Tässä sarjassa me mennään tsekkaamaan eri julkkiksen kämppiä ilman, että tiedetään, kenen kämppä on kyseessä. Ja meidän pitäisi arvata, kenen kämppä se on. Ja tällä kertaa Jake ei ole paikalla, vaan meillä on täällä... Dokke taas, eli meikä. Mikä meininki? Ihan päästään sarjaan mukaan. Tosiaan mä tuun tuuraamaan tänään Jake. Katsotaan, miltä näyttää jonkun kämppä, ketä mä en oikein tiedä. Tai silleen, you know. Let's go! Let's go! Silmät sidotaan, hei! Let's... Oh, oh lord! Oh. Apua, mitä? Oho! Nyt on paljon tutkittavaa kyllä, pakko mentää. Muutamat kengät. Oho, niin onkin. Vitsi, tää on siisti. Mitä? Onpa pinkki kämppä. Wow, onks tää joku, tiedätkö sä, taiteilijan tai joku tollain designerin tollain, joka tekee vaatteita? No näyttää. Muotisuunnittelijan kämppä. Mä kyllä sanoisin, että tää on niinku naisen kämppä. Mut kans tuntuu vähän siltä, että olis nainen. Tähän alkuun. Hei, onko se joku kuvaajan kämppä? Koska mä tunnistan ehkä jotain ihmisiä tästä. Voi olla. Kato, siinä on, onko se Sanni? Oh. Sannin kuva. Sitten on Mikael Gabriel. Onko tää, eikö toi Madonna? Joo, Madonna. Sitten on... Onko se joku... Tää on nähnyt ihan... Jos mä oon sen ite ottamia kuvia, niin on kyllä nähnyt makeita ihmisiä. Niin. No en mä usko, että se muuten pitäisi niinku jotain niinku... tällaisia niin. kuvia tai sinne. Mut näet sä noi kehykset, ne on ihan supermakeet. Niin, näin kuin... Mä sanoin, että joku taiteilijan kämppä, jota Haribo, kato nyt näitä. Vau, wow, karkista niin tehty kehykset. Mut jos sä ton kuvan otto, niin sit on niin aika teiksä isompi kuvaaja, jos nyt on kuvaaja kyseessä. Koska siinä on niin. Gigi Hadid ja Taylor Swift. Swift. Hän tykkää unicorneista. Yksisarviset on kuulemma hänen juttu. Mut hänen lempivälinsä on pinkki, sanoisinko. Ja hän tykkää myös vesimelonista. Kyllä. Onpa hieno. Tää on nyt tosi vaikee. Katsotaanko jääkaappi? Jääkaappi. Koska täällä on keittiö. Kuinka söpö? Miten tää on? Onko tää uuni vai jääkaappi? Pesukone! Pesukone! Siis mä en aina ikin näin söpöä pesukonetta. Wow! Okei, se jääkaappi on... Onko se täällä? Ei, oh, tää on jääkaappi. Okei, hän ei ole vegaani. Hän syö maitotuotteita. Joka nyt auttaa. Ei auta mitään varmaan. Ei autakaan. Täällä on ainakin okei, se syö jauhelijaa tälleen. Se tykkää tämmöisistä pienistä yksityiskohdista laittaa kaikki erilaisia pauloja. Ei me, donitsi. No näyttää Arnoldsin donitseilta. Niin. Pikku mainos. Onko ottanut itse kuvan? Okei, siis ekan kerran kun tulin tähän kämppään, tuossa niinku niin paljon niinku kenkiä tälleen, sit noi vaatteet, mitkä roikkuu seinällä ja rekeissä, niin näyttää tiedätkö, niin uniikeilta. Niin näyttää. Niin mä olin sitä mieltä, että tää niinku tiedätkö, niinku vaatesuunnittelijan kämppä, koska ihan hyvin voi olla. Kato nyt näin, sika hienoja. Joo, mä voisin pölliä pari. Mut sitten kun mä näin nämä kehykset, nämä valokuvat tässä seinällä, sit mä tulin siihen päätökseen, että tää voisi myös olla valokuvaaja. Tämä tulee tuohon kameran tiedäksä linssi. Linssi suojaa. No niin. Hän on valokuvaaja. Hän on valokuvaaja. Käydäänkö tuolla päin? Joo. Oota. Täällä on parvisänky. Mä ihmettelin, että mistä on sänky. Onko tää mitään vinkkejä? Mä käydä kattoo. Käy kurkkaan nopea. Wow, täällä on Marimekon lakanat. Joo, mä huomaan. Onko mitään muuta niinku vinkkejä? Lukeeks hänen nimi jossain tai tiiäks? Täällä on taas tää. Missä mä näin ton? Siis siellä eteisessä on tommos hampurilaiskengät. Niin on. Hän tykkää hamppareista. Hän on tosi niinku... Ja täällä on glittertyyny. Hänen juttuunsa on se glitteri. Kattakaa nyt tätäkin. Wow. Hei, haluatko kokeilla tän? Joo, mun mielestä toi menisi ihan mulle. Toi on mun pituinen toi mekko. Tää tuli mun pituinen, wow. Eli hän on myös pitkä. Niin on. Tin. Hei, onpa ihana vessa. Koska yleensä täällä siis niinku kämpissä. Kun tän näyttää vähän tiedäksi tällaiset vanha-aikaiset, mitkä just kuulee tuollaiset niinku isot ikkunat tälleen korkeat katot. Näissä yleensä vähän nihkeet vessat, mutta tää on just sikahieno. Tää on ihan tämmönen cool. Sikahieno. Apua. Peili, pakko hyödyntää. Täällä oli myös aika paljon peilejä. Mä huomasin, että täällä on aika monta niitä. Vessas, no me ei oikein tarvita mitään. Okei, hän on nainen. Joo. Hän on niinku naispuolinen. Mä en tiedä, kyllä tässä asuu mun mielestä vain yksi ihminen. Joo, munkin mielestä ihan niinku asuu yksin, nainen, valokuvaaja. Valokuvaaja. Marimekkoa paljon. Tosi tyylikäs, hyvä tyylitaju hänellä niinku mun mielestä. Joo, kyllä mulla tulee niinku mieleen jotain nimiä. Mulkit saattaa tulla, että mulla on tiedäksä, no saa nähdä. Pieni hajui, pitää veikkaa. Skiri tiedäksä, aisti.
Siis mä en oikein tiiä, että tää voi ihan hyvin olla niinku Marimekon työntekijän tai Marimekon niin. Vaatesuunnittelijan kämppä. Niinku täällä on kumminkin sen verran. Aika paljon Marimekkoa niinku, kaikki pyyhkeet. Voisiko tää olla malli? Tää voi olla myös niinku hyvä idea, erittäin hyvä idea. Mallin kämppä. Tää on paha kyllä. Tää on tosi paha. Mut sit noi valokuvat vaan, että sä niinku pisti mieleen jotain, tiedätkö, että tää voisi liittyä jotenkin valokuvaamiseen. Niin, ja musta tuntuu, että ei tää ehkä malli ole, koska tässä on kumminkin paljon eri ihmisiä. Tai silleen, niin. En tiedä. Et jos olisi malli, niin hänellä olisi ehkä omia kuvia seinistä, eikö sä? Vois kyllä varmaan. Onko hän sitten hän, en mä tiedä. Niin. Onko hän Gigi Hadid, en mä tiedä. Madonna. Onko hän Madonna, voi olla, niin, tiedätkö sä? Hän on tällainen crazy tyyli, tiedätkö sä? Wow. Niinpä. Hitto on hieno toi kello tossa. Tämä. Niin, se on tolleen kans coolesti siinä. Ihana kyllä tällaiset niinku pikku detailit tässä, siinä tää kehys. Ite tehyt. En mä ainakaan usko, että mistä sä oot tällaisia kehyksiä. Ei niin, et ite just tehnyt. Ite on askerellut, esim. Nää, karkki. Niin. Kela, karkki tulee himo, sit ei oo karkki, kun niin. Ottaa tosta ja pustin. Niin, ei vitsi, mulla on karkki nälkä. No ei oo karkki, no otetaan tosta. Karkkivarasto. Wow. Mut hänellä on tosi hyvä visio, kato nyt näitä. Folios tehty tällainen ihana kimalteleva kehysjutka. Ja höyheni. On kyllä. Hän on visionääri. Ja silloin sillä ehkä tunnearvoa näihin kuviin. Joo. Musta tuntuu, että hän tiiäks, on niin ylpeä näistä kuvista, jota hän on ehkä ottanut, niin hän tiiäks, haluaa myös niinku, tuoda ne esille ja motivoida itseään siitä. Tiiäks. Pitäisikö heittää veikkaus? Musta tuntuu, että mulla on ainakin tiiäks, varma vastaus. Mulki on silleen... Että onkaan meistä sama. Herätäänkö yhtä aikaa? Joo, vaikka mulla on huono nimi, muistatko tästä? Mulki on niinku, huono nimi muistaa, mutta tää jotenkin tavallaan synnytti sen nimen mun... Mielestä. En mä tiedä. Okei, okay, sanotaan kolmannella. Okei. Okay. Yksi, kaksi, kolme. Jännitä autio! Okei, se oli selvä. Se on selvä. Se on jännitä autio. Jos se ei ole, niin mä en tiedä mitään. Joo, jos se ei ole, tää on shokki. Koska mä seuraan häntä IG:ssä, niin hänellä on ainakin toi kuva otettuna. Ihan varmasti. Mä muistan, ja Jännitä synttäreillä toi mekko. Kato. Sitten hän oli myös kuvaajana tolle MG:lle joskus. Niin toi kuva voi olla siitä jostain. Mm-hmm. Ja sitten tämän kuva mä oon nähnyt IG:ssä. On tää selkeä. Jos se on, niin sit tää on, en tiedä mitä on tapahtunut. Sit mäkään tiiä. Ehkä hän on tiiä, että sä alivuokranut tän kämmen jollekin. Joo, ja sit tänne tulee random tulee. Ja silleen, ei kyllä näin mun ottavia kuvia. No mutta pyydetäänkö kämpän omistaja paikalle? Pyydetään ihmeessä. Vaikka taas jännittää. Mistä pyydetään? Tuossa oli toi puhelin, pitäis mun soittaa sit oota vähän. Soita nopee. Mä muistan teikö sen numeron ulkoa. Sä muistat, joo. Ja tottakai. Halo, missä oot hei? Musta tuntuu, että me ollaan sun kämpällä. Okei, no tuu käymään ihmeessä, me ollaan täällä. Täällä on tiiäksä, iso squadi, älä pelästy. Noni, jes, kiva, nähdään, moi. Se on tulossa. Se oli vähän ihmeessä, mut joo. Okay. Tää on aina jännittävää. Siis nyt sieltä tulee kämpän omistaja. Jännittävä tilaisuus, kyllä. Rumpujen pärinää. Tää on hello! Tervetuloa, se oli! Tervetuloa omaan kotiisi. Tervetuloa Permälle rohkeasti Permälle. Mä en kestä. Oliks vaikee? No ei. Ei ollut. Kiva nähdä. What up? Moi. Miten menee? Hyvin, kiitos. Mä kyllä heti arvasin, että täällä on, niin kuin, mä oon nähnyt sun kuvia IG:ssä ja tälleen. Okei, okay. No siis kun mä mietin, että pitäisikö mä ruveta niin kuin piilottaa kaikki asiat ja sit mä niin kuin feikkaan kaikkea, mutta sit mä olin silleen, että... Mut siis pakko sanoa, että sika... Visionääri olet, siis sä oot tosi visionääri. Sulla on tietysti hyvä visio mun mielestä. Tätä voi vaan katella koko ajan. Niin. Kiitos, mutta mä oon ajatellut, että siis, koska täällä ei nyt hirveästi huonekaluja ole, mä itse asiassa myin mun sohvan, koska se oli liian pieni, tai sitä on niinku liian pieni kämpä. Mun mielestä tää on täydellinen just niin, niin sit mä ajattelin, että no ihan sama, mä tuon mun kaikki vaatteet esille ja sit ne voi olla silleen. Joo. Ne oli kyllä. Tosi. Kyllä mä näistä vaatteetkin tunnistin kaikista tällaisesta tälleen. Joo, ja Minna Parikan kengä. Joo. Onks nää kuvat sun ite ottamia kaikki? On. Joo, katsottiin ihan super. Kun mä mietin, että totta kai et silleen, ihan varmasti on sun ottimi, koska se on varmaan joku tarina takana. Niin totta. Eikö se joo, joo. Siis ne on niinku... Apua, mä oon ehkä pettynyt silleen. No siis on, ne ei oo niinku super uusia, mut joo. Siis niinku joo, mä oon... Merkittäviä, vähän niinku tatuoin niitä. Joo. Tää oli hyvä vertaus. No mutta Jännitä, kun sä valokuvaat, tai ainakin on tullut se selväksi, että oot valokuvaaja. Sitä minä olen. Niin tota... Minkälaisia prokkiksi on seuraavaksi tulossa? No mä lähden nyt ensi viikolla Nykiin. Siellä on kiva juttu. Ja sit mä lähden sen jälkeen Taimaaseen kuvausmatkalle. Ja. Sit Suomen päässä mä oon tehnyt aika paljon Marimekkoa. Joo, me huomattiin. Joo, se oli aika Marimekkoa. Hyvä sponssi. Hyvä.
Ja tota, sit Lumenee ja sit mä oon tehnyt myös Zalandon kanssa tosi paljon. Niin okei. Ne on kivoja. Töitä riittää. Niin kuin, sä oot päässyt valokuvaamisen parissa varmaan tekee ihan sikan kaikkia mahtavia juttuja. Päässyt tapaa ihmisiä ja kaikkea. Niin onko sulla jotain semmoista unelmaa, mitä sä haluaisit saavuttaa? Päästä kuvaamaan jotain henkilöä tai tapaamaan ylipäätään? Mielenkiintoinen kysymys. Hiilostava kysymys, mä tiedän. No aina sille, missä näet itsesi 10 vuoden päästä. Niin. No varmaan täällä kämpössä. No vähän hassuja kysymyksiä. Joo. No hyviä kysymyksiä, mutta musta tuntuu, että mä oon päässyt tekemään niin paljon kaikkea, että niinku, siis jotenkin sille lyhyessä ajassa tullut niin paljon, että mä en osannut edes niinku unelmoida edes niistä jutuista, mitä mä oon silleen päässyt tekemään, niin sit se on ollut niinku jotenkin semmoinen kiitollinen fiilis, niin ei ole edes mitään semmoista, niin kuin, että joo, mä näen siellä. No ehkä sille ehkä enemmän ulkomaille vielä. Joo. Ja sitten tota, sit mä haluaisin päästä kuvaamaan sitä Vinnie Harlovia. Tiedättekö sitä? Se, kenellä on ne... Joo, se. Just, tää. Se upea. Just, joo, jaa, just se. Tiedän, se upea. Se upea, okei. Okay. Niin ehkä tyyliin sitä, se on musta niin mieletön. Okei. Okay. Ja niin ehkä silleen niinku... Tai yksittäisiä tyyppejä, mut... Niin. Mut enemmän ehkä ulkomaille. Hei, tää jakso taitaa olla nyt purkissa. Kiitos Janita, kun saimme tulla kotiisi. Kiitos teille. Kiitos Dokelle, kun tulit tuuraamaan. Kiitos paljon. Ei mitään, oli myös ihanaa päästä mukaan tähän. Ihana tapa, Janita. Oli ihanaa. Ihana. Mutta hei, tää oli tän Crips-kauden viimeinen jakso, ainakin tältä erää. Jos sä haluat uuden kauden, niin paina peukku ylös ja kommentoi alas, niin ehkä saattaa toinen kausikin tulla. Jep. You never know. Mutta hei, kiitos kun katsoitte ja nähdään ehkä pian toivottavasti. Se olisi ei muuta kuin moi moi! Yeah! Moro! Yeah!